ei paljon kiinnostanut katella ei paljon kiinnostanut katella. Hamboi 12, ne on 2-2 nytte. Eli nyt jäädään odottaa toi seuraava kierros nyt Elefino-kuppia. Pelataan se loppuun, sitten jatketaan tätä, koska jos se loppuu, no ehkä yhden matsin ehtii vielä pelaa tässä välissä. Täyttää ristinolla. Joo. Taas toikin pois tuolta. No jumalauta, justiinsa sitten alkaa toi peli, kun mentiin pelaa tätä. No meillä on 10 minsaa joka tapauksessa toi ready timeri, niin koitetaan pelata tää vaan nopeasti pois alta. Flame Jugleri ainakin, pidetäänkö me ei varmaan pidetä mitään muuta tässä alkuun. Saskaalle kans kiitti followista, jos sen ehtinyt jo sanoo. Ja Peltres tulee melkein aina aloituskäteen näköjään tässä dekissä. Otetaan toi museumkuraattori heti ekana pois alta. Sneedy on vähän hidas. Sylvanas voisi olla semmonen hyvä kortti. Ja mä luulen, että no, mä en Sneedyä oikein tarvi, kun mulla on noi Peltres. Joo. Kattellaan mihin tää menee tästä. Mulla on ainakin ihan nopea aloitus kerrankin. Meillä on 10 minuuttia on nyt timeri tässä. Ei jumalauta, sillä on tosi kova todennäköisyys saada mun Peltres tolla. Pelataan vaan lisää minionia pöydälle, mieluummin kuin Totstiili vielä. Yeti. Shieldmasteri. Vaan paukuttaa menemään. Nimenomaan. Paukuttaa. On kyllä niin ruma tää mun kurve, ettei mitään rajaa. Power Word Shieldi. Oliks se? Toinen Power Word Shieldi. Kolmas Power Word Shieldi. No se on ainakin iso jeti, jos ei muuta. Joo, tää on vielä areenaa. Tää on tää mun 2 Peltres superdekkini areenassa. Tää on se 100/10 challenge, joka me tavallaan aloitettiin jo, mut sit me ei laskettu sitä ekaa runia, kun se oli niin päin helvettiä. 6, 9. Dodge-stiilillä. Saisko sieltä jotain kivaa? Museumkuraattori on kivaa, mutta ei voi pelata nyt. Fellreaveri. Silläkin on Fellreaveri. Molemmilla on Fellreaveri. Vähin käy temput sillä. Sen on pakko hiilaa melkein itseään. Joo. Semmonen. Mikäs tässä?
Ei kannata pelaa kaikkea pöytään mitä saa, kun sit se pelaa johonkin lightbombiin ja muihin typeriin kortteihin. Mieluummin pelaa vaan iso value pöytää koko ajan. Ei saa edes poistettu tota vielä. Refreshment Vendori, ihan kiva kortti. Oho, nyt tuli se eka tauntti. Taunttia varten meidän pitäisi varmaan pelataan Museum Kuraattori joka tapauksessa ekana. 5 minuuttia 45 sekuntia aikaa painaa ready. Tästä tulee kiire. Pelataan Madder Bomber. No, ei nyt ihan osunut niinku haluttiin, mutta Belcheri selkeästi. Katsotaan mihin tää menee. Mulla on 2 konfessoria areenassa, kyllä Mr. Tosid. Nimenomaan. Pitäis vaan päästä takaisin pöydälle. Noi healeri on ihan ok, mut se ei vielä voi niinku tolle oikein mitään. Nyt katsotaan Pailtressiltä jonkunlainen value. Tosli on tosi hyvä tähän vaiheeseen. Mm, 4 minuuttia aikaa saada tää matsi loppumaan. Ja seuraavaksi vois pelaa maailman isoimman Fellreaverin. Shadow over Death on aika harvinainen loppupeleissä kuitenkin areenassa, niin yksi entompikin on mennyt. Ja meni edelliseen. 2 entompia. Miksi kaikki saa vitusti entompeja paitsi minä? Tämähän clearas kyllä ihan hyvin. Ollaan melko varmoja, että sillä ei ole enää mitään vastausta. Enää mitään vastausta. Toinen Pailtresi, ei pelata sitä ihan vielä. Pelataan tää vuoro ekana. Lasketaan sen varaa, että sillä tuskin on vastausta enää tähän. Museum Kuraattori. Ikävästi meni se silenssi siellä. Vielä on 1 silenssi, 2 silenssiä jäljellä. Kumpikaan ei mennyt vielä. Se poltti no sinne meni toinenkin silenssi, mutta mulla on vielä Excavated Evil ja Spellbreaker. Joo. Elikkä Joe oli vähän hassu kortti tähän väliin, mutta sen pitää vielä löytää temput poistaa tää Pailtressi, plus sit sen pitää vielä selvitä hengissä. Minuutti aikaa painaa readyä.
tämähän on mielenkiintoinen. Ois voinut laittaa armor platinginkin tohon. Painan taas ready tuolla jo valmiiksi. Oho, Mimirons hedi. No niin, tuo Excavated Evilin ois voinut ottaa ekana, mutta joo, ja menee vähän vaikeaksi loppuun kohti, mutta tää nyt näyttää vielä ihan ok tilanteelta. Niin kauan kun se ei voi vastata tohon Peltresiin, niin me ollaan ihan fine. Joo, Fellreaveri ei triggeröi Fatiguea, se on siinä ihan hyvä setti. Kirjaudutaan taas oikeelle oikealle serverille valmiiksi. Vielä jaksaa Peltres. Peltres tekee niin sanotusti duunia tässä. Hitto näit tulee näit choveja. Mikäs tässä? Joo. Hypätään tonne oikeeseen serveriin. Katsotaan onks Hamboy. Laitetaan Hamboylle kaveripyyntö. Hamboylle kaveripyyntö. Add a friend. Hamboy. Inkkupoika. Olen 13 ja mitä tämä on? Joo. Kyllähän tää on ihan peli. En mä osaa enää sanoa yhtään mitään tähän matsiin, paitsi Peltres pettää meitä. Paljon me otetaan Fatigue damakee 4. Sanoit, että siellä on joku Inner Fire-peli. Joo. Eiks toi on misplay vielä? Mähän jää yhdellä henkiin, enks jää? Joo. Excavated Evil. Sitten toi. Sitten Inner Fire.
ja Sitface. Ei suinkaan ollut vaikea peli tai mitään. Ihan mahtava. Mahtava loppu. Sori tosiaan mä. 3-1. Nyt hypätään pelaamaan se jatkamaan NA-turnausta. Kuit. Sitten vaan. Toivottavasti se sai lisättyä meidät. Joo. Joo, öitä Lex Nokialle. Jatketaan tätä turnausta tässä ja sitten jatketaan otetaan toi dekki pois piiloon tosta siksi aikaa ja